Heippa vaan kaikille katsojille ja hyvää alkanutta Halloweenin aikaa! Kyllä, Halloween, Mike Myers ja kaikki kumppanit on nyt täällä. Se on lokakuu ja pyhäinmiesten päivä lähestyy. Mitäs mun piti sanoa? Jos ette nähnyt mun videoon, niin täällä on nyt ihan uusi sisustus täällä meikäläisen Unboxer-studiolla. Hui! Mä tein sitä oman videonkin, kun mä kasailin näitä filmejä, mutta siinä videossa ei nähty, että nythän nämä filmit alkaa olla oikealla paikalla. Mä sain julisteekin tonne hienosti asennettua noihin hyllyjen päälle ja mulla meni varmaan 3-4 päivää, kun mä sain tämän järjestyksen näihin hyllyihin, että mennään joskus sitten lähemmin katsomaan tätä järjestystä, mutta niin kuin tässä videossa sitä ei tehdä, mutta kauan siihen meni, ja siis kuten huomatte, tämä on kuitenkin work in progress, koska onhan mulla noita laatikoita tässä vielä unboxattavana, ja paljon tässä on videoita, joita ei vielä ole hyllyyn asennettu, joten kyllä tässä hommaa riittää, joten siitä Sitä sitten pitää alkaa hommiin tietysti, saakeli. Ei siinä muu auta. Ja sitten tässä on meidän laatikko, mutta sitten meillä on pieni mail calli tässä. Ja oi, siellä on Spake Mutiny ja pääosassa Reb Brown. No, siis tässähän, kuten kuvasta saattaa näkyä, että kyseessähän ei ole kotimainen videokasetti, vaan kyseessä on japanilainen kasetti. SHV Shokihu Homevideon julkaisema filmi, elikkä siis, ja Spake Mutiny on Space Mutiny vuodelta 1988, missä näyttelee tosiaan Reb Brown ja Cameron Mitchell. Joo, kattelin ton tossa pari päivää sitten, ja täytyy sanoa, että niin kun, ei se nyt ihan ehkä Reb Brownin terävintä kärkeä on, mutta huvittava kyllä roskafilmi. Itse asiassa mulle tuli tosta mieleen, että mä voisin oikeastaan tehdä kokonaisen videon Reb Brownin filmeistä. Mä vähän suunnittelin, jos mä tekisin oikein englanniksi, puhuisin oikein Lontoota, että Reb Brown on VHS, koska niin kun, I have plenty of VHSs täällä kyllä, niin kun, missä näyttelee Reb Brown, and Reb Brown is the one and only badass motherfucker. Se on kyllä hyvä badass näyttelijä, mutta niin kun, tosiaan se on vielä vähän harkinnan alla, mutta niin kun, tarvii kyllä tavalla tai toisella perehtyä Reb Brownin tuotantoon tarkemminkin tässä lähiaikana. Ja toinen, toinen kova tekijä, Ruggero Deodato, on tehnyt tämmöisen elokuvan, kun paholainen soittaa. Dial Help. Joo, harmi, mä en kerennyt kattoon tätä ennen tätä videoa, mutta niin kuin vuodelta 1989 ja tosiaan pahamainen Ruggero Deodato on ohjannut sitten tämmöisen jonkun yliluonnollisen thrillerin sitten. Ja se on jopa Suomessakin julkaistu, mikä on hämmästyttävää, koska näitä italialaisia, lopun ajan italialaisen elokuvateollisuuden teoksia julkaistiin aika vähän Suomessa. Esimerkiksi Space Mutinyä ei ole julkaistu Suomessa, eikä montaa muutakaan ole julkaistu, mutta jostain syystä sitten tämä rantautui Suomeen, tämä Dial Help, varmaankin sen takia, että tämä on niin vitu hyvä. No ainakin mitä mä kaapatessa sitä vilkasin, niin Claudio Simonetti taisi olla musiikin tekijänä, joten tämä on varmaan taattua Italo Trashia, kyllä, joo, ehdottomasti pitää katsoa, perkele. Sitten pari video, OVC Espoo Videovisionin filmiä, oi perkele. Näitä on enemmänkin, ne on tulee seuraavan mail-koolin. Mä en viittinyt niitä kaikkia pistää tähän, ettei tää video rönsyydä taas moneen kymmeneen minuuttiin. Mutta niinku Ali se hyvä peppu olisi tässä sitten, eli siis tämmöstä. Onko tää tämmönen seksikomedia sitten? Ali se good body. Ali se on tarjoilijana pienessä kahvilassa Hollywoodissa. Hänen niin kuin tuhansien muiden tyttöjen unelmalla on tulla filmitähdeksi. Unelma toteutuu, kun lupsakka Mr. Middleman järjestää hänelle aluksi pienen sivuosan. Ali se seuraa jatkuvasti huono onni. Kuvaksi sattuu mitä hullumpia kömmähdyksiä. Edetäkseen uralla Ali se joutuu alistumaan niin ohjaajien, kuvaajien kuin tuottajienkin sänkykaveriksi. Hirveetä me too kamaa kyllä. Niin kun, täällä on joo tosiaan niin tää varmaan justiin niin kuin Hollywoodin tuottajat tätä kuvaa niin kuin ihan niin kuin tosi elämän tapahtumia varmaan tällään hyvin. Saakeli, mikä Weinsteini on varmaan täällä ollut täällä asialla sitten tämä, mikä kähmii näitä naisia, joo.
Saakeli viekö, mutta joo, tämmöinen komediallinen veto tämmöisestä aiheesta ei kyllä nykyään menisi ikinä läpi. Todellista naurun juhlaa, Webster's Dictionary. Mä oikeasti googlasin Webster's Dictionary, ja se on joku tietokirjasarja, mikä on ilmestynyt jo 1800-luvulla, vai oliko se peräti 1700-luvulla, mutta niinku, miksi tietokirjassa niinku annettaisiin niinku komedialle niinku joku arvosana tai kuvaus, niinku, en tiedä, mutta niinku, tämän mukaan Webster's Dictionary on sanonut tästä todellista naurun juhlaa. No niin, semmoista. Ja sitten OVC Video Vision Espoosta esittää myös Murha sateessa. Ai niin, tästä piti sanoa vielä, että tämähän on kuulemma ihan saakeli harvinainen. Ja siis niin kuin olisin varmasti pistänyt sen supersäkkiin, mutta siellä on perhanasti kama. Ja tää oli siis kyseessä oli Betamax-kasetti. Mutta niin kuin, ainakin mulle sanottiin, isot pojat on sanonut, että tämä on perkeleen harvinainen. Niin kuin, siis niin kuin tyyliin, harvinaisuus tyyliin niin kuin Shokun Assasin meininkiä. Oi oi, se on kyllä sitten arvokasta kamaa. Mutta tosiaan Betamax-kasetti ja tota niin, että niin kuin VHS liikkuu vielä äärettömästi harvemmin liikkeellä. Mutta niin kuin, tämä on just semmoisia kasetteja, mitä niin kuin, siis en mäkään tiennyt ennen tätä, että niin kuin, ei ollut mitenkään hakulistalla eikä mitään. En tiennyt, että tämä on jotenkin älyttömän harvinainen, mutta niin kuin, siis tämmöinen, mikä voi ehkä niin kuin löytää. Olisi hieno löytää tämmöinen jossain parilla eurolla kirppiksellä, mutta niin kuin siis sekin, että jos mä olisin löytänyt, mä olisin ottanut sitä niin kuin jälkeenpäin sitten vasta tajunnut, että hui, tässähän oli karvinaista herkkua, perkele sentä. Mutta joo, hei, Murha sateessa, nonni, tässä on Espoon OVC Videovision taas asialla, Woman in the Rain, kertomus nuoren amerikkalaisen laulattajan elämästä. Hän ei taistele ainoastaan paikasta auringossa, vaan myös itsensä löytäkseen. Joutuukaan tääkin nussiin montakin tuottajaa ja kameramiestä ja sen semmoista. No, okei, mutta niin kuin, joo, siis tämä nyt ei varmaankaan ole läheskään niin arvokas kuin tämä, tai puhumattakaan Shogun Assasinista, mutta onhan tämä hieno sarja hyllyssä, OVC Video Vision, ja näiden hommien jälkeen, niin kun mä nämä kaikki saan tähän unboxattua tällainen, niin mulla vissiin lienee kaikki nämä valkokantiset OVC:t on tota hyllyssä sitten. Ehkä sieltä puuttuu yksi tai kaksi, mutta niin kuin ihan hyvä saldo. Ja tässä on lisää videovisionia, OVC videovisionia, kaikova kauhu. Tämä on tosi tuttu kansi. Tämä on muistaakseni useammankin kerran on nähnyt Huutonetissä, mutta tota, en ole siihen ikinä tarttunut, mutta onneksi se nyt on sitten kans plakkarissa. Ja tässähän on kyllä selvästi joku kauhuelokuva sitten. Richard Alfieri, Nathaniel Nell, Mercedes McCambridge, Ruth Roman. No niin, semmonen filmi. Ja siis näähän oli kaksi, nää oli, tää on VHS, kyllä, ja tää on kans VHS. Mä tykkään näistä OVC Videovision, tässä lukee tässä labelissä, Murha sateessa, huippuelokuva suoraan USA. Eli nää on kaikki niinku muka USA:ta. Joo. Huippuelokuva suoraan USA. Tämä on vielä niin kuin, tiedätkö, huonoa kielioppia vielä. Oliko se tässä betassakin samanlainen? Joo, sama juttu. Joo, huippuelokuva suoraan USA. Noniin. Katsotaas, mitä sitten täällä laatikossa. Onko täällä huippuelokuvia suoraan USA? No niin, mennään sinne sitten. Joo, siellä on heti huippuelokuva suoraan USA. Elikkä Lumikki ja seitsemän kääpiötä, kannon tuotantoa. Joo, tää on varmasti todella, todella paskaa. Elikkä tämähän on tätä Cannon Fairy Tale Pictures-sarjaa kyllä, mitä siis nämä Kolan Globus-veljekset sitten tehtaili sitten. Viimeisinä Cannon vuosina on valmistusvuosi 87, joo. En osaa sanoa mitään, koska en ole tätä filmiä nähnyt. Ja kyllä se aika kaukana kuule mun katselulistalla sitten. Katselulistan kärjestä olisi kyllä tämmönen filmi. Mutta saattaa olla, että mulla löytyy nyt kaikki Cannon Group Fairy Tale storit, niin kun, mitä on ikinä ainakin Suomessa julkaistu. Todennäköisesti ne on kaikki julkaistu. Se on kyllä niin kuin kyseenalainen kunnia kyllä, mutta näin se nyt vaan on. Sitten, Emilio Estevez elokuvassa Wisdom kapinallinen. Tämän mä oon nähnyt, tämä on tullut parinkin kertaa varmaan telkkarista. Ja muistaakseni ihan ok, joskin loppu oli ihan paska, mutta kuitenkin ok. Tässä on
mä tykkään Emilio Estevezistä ja se on tässä tämmönen, se tulee tämmönen nuorisorikollinen, se joutuu pakomatkalla ja ammuskelee konepistoolilla, kuten kannessa ja takakannessa sen huomaa. Tästä on kyllä tosi kauan, kun mä oon sen kattonut tilkkarista, mutta niin kuin muistaakseni oli kyllä niin kuin ihan ok leffa. Ja tosiaan Cannon Groupin julkaisema, siis ei varmasti täällä elokuvassa sen tuottama, mutta niin kuin julkaisu on ainakin heidän kauttaan täällä Euroopassa tapahtunut. Samoin kuin tämä seuraava elokuva, Apua meitä autetaan. Ui saakeli, yes! Yes. Taas niin kuin tämmönen kasarikomedia, mitä mä en ole ikinä nähnyt. Tässä on Tom Hanks ja John Candy, uskomattomat näyttelijät. Ja ohjaus Nicholas Meyer, eli ketä on ohjannut tuon Star Trek 2 Wrath of Khan ja sitten muun muassa Day After-leffat. Tämähän voikin olla kyllä oikeasti hyvää katsottavaa. Mutta en ole ikinä kuullut tästä, joten se saattaa tarkoittaa sitä, että tämä on aivan paska. Mutta niin kuin tosiaan, niin kuin filmin laadusta en osaa sanoa, mutta niin kuin, varmaan aika harvemmin tämmöisiäkin on kyllä kaupan kyllä missään, joo. Ja tosiaan niin kuin Cannon Group on tämän tuonut Showtimein kautta Suomeen ja ikäraja on K12, valmistunut vuosi 85, hienoa vuosikerta. Lieneekö tämä Tom Hanksin ihan ekoja leffoja sitten, niin kuin en tiedä. Saattaa hyvinkin olla. Jep, jep. Sitten, vauhtia ennen kuin tulen vanhaksi. Hurry up or I'll be 30. Danny DeVito. No niin, nyt alkaa olen. Tämä on varmaan Danny DeVitton ensimmäisiä leffoja. Siinähän se on. Se on tosi nuori tässä. Lukeeko se tässä valmistusvuotta? En tiedä, mutta muistaakseni tämä oli, kun mä lisäsin sen tuonne videospaceen, niin käykää sieltä vaikka katsoa, mutta muistaakseni tämä oli 70-luvun alkupäästä tehty tämä leffa. Mutta niin kuin jännä, että Danny DeVitokin joskus on ollut nuori kyllä. Elokuvasta taas en jälleen sitäkään osaa kyllä kauheasti sanoa, mutta tämä on jonkin sortin 70-luvun tämmöinen joku pikkutuhma komedia. Kasinovideo tän on julkaissut ja ikäraja on 16 vuotta. Joo, mulla on tossa on. Tuolla suoraan edessäni on kasinovideohylly, niin kun sieltä näette jotain. Sneak preview, mitä siellä hyllyssä on. Ja tää menee sinne samaan hyllykköön sitten tämäkin. Ja pieni koppa, eli nää julkaisi jostain syystä osan filmeistä isokantisena ja osan pienikoppasena. Ja tää on näköjään päätynyt sitten pienikoppaseksi tänä. Jep, semmoinen filmi. Sitten täällä Magnum-videosarja alkaa tästä. Tehtävä Phantom. No niin, mikä se semmoinen tehtävä Phantom on? Luokka, agentti, ikäraja, kielletty lapsilta. Mission Phantom. Tää taisi olla joku eurooppalainen leffa, jos mä en väärin muista. Joo, mutta tää on aika yleinen kasetti muistaakseni. Tätä on nähnyt paljon myynnissä. Ja monta kertaa mä oon sen nähnyt tuolla filmidivarissakin ja mä en oo ikinä sitä ottanut kyllä, mutta tämä on jotenkin absurdin näköinen tämä kansi. Onko tämä niin kuin snorkkeli, siis pyssy ja sitten niin kuin sukellusnaamari ja siellä on timantti. Mä en niin kuin tajua tuota ideaa tuossa. Siellä on niin kuin artistilla ollut vähän on mennyt aika kovaa kyllä tuossa. Organisaatio on saanut selville, että neuvostoliittolaiset aikovat vaihtaa korvaamattomia timantteja eräisiin ulkolaisiin raaka-aineisiin, joita he tarvitsevat. No niin, eli perusbondi, kloonia sitten epäilemättä taitaa olla. Ja hei, Roger Moore ja Lee Marvin elokuvassa Joka pirua kutsuu. Mä luen aina, että Joka pirtua kutsuu, mutta ei se oo. Se on pirua eikä pirtua. Tääkin on tosi yleinen Magnum-videon kasetti. Usein nähnyt Huutonetissa, usein nähnyt Divarissa ja tätäkään mä en ole aikaisemmin ottanut kyllä niin kuin mukaan ikinä. Mutta tässähän se nyt sitten on. Pitääkö olla iloinen vai surullinen? Kertokaa se minulle kommenteissa. Joo, mutta niin kuin onhan siinä kovat näyttelijät, siis Roger Moore ja Lee Marvin. Joo, ne on kyllä. Onko tässä joku tämmönen, luetaan vähän. Päähenkilöt ovat kaksi seikkailijaa, juoppo irlantilais-amerikkalainen Lee Marvin ja hiukan hienostavampi englantilainen Roger Moore. Miehet ovat norsujen salametsästäjiä ja Saksan viranomaiset Afrikassa ovat jatkuvasti heidän kannoillaan yrittäen saada heidät kiinni. No hyvä, vitu hyvä. Syttyy yksi ensimmäinen maailmansota ja seikkailijat joutuvat mukaan tapahtumiin. He muodostavat menestyksekkään sissiryhmän ja janovat sekä rahaa että kostoa. Miehet joutuvat sodan rohkeampaan yritykseen tuhota saksalaisten sotalaiva, joka on ankkurointa virran suistossa. Kielletty lapselta.
Pituus on 126 minuuttia. Okei, se on kunnon leffan pitu. Sitten hei, joku tämmönen ranskalainen filmi, pitkän vaalean kosto. Taas, niin kuin voin sanoa, jälleen kuulostaa kuin rikkinäiset levyltä, mutta en tätäkään filmiä ole nähnyt, enkä osaa sanoa tästä mitään, paitsi että Jesus, dimede mais jejoing. Eli se oli mun hieno ranskalaisimitaatio, mutta siis ranskalainen komedia. Ikäraja sallittu. Pierre Richardin loistava ura on jälleen saanut uuden lattialle naurattavan mestariteoksen. Näinköhän on. Ilmeisesti tämä pitkä vaalea on joku elokuvasarja sitten, mitä Ranskassa julkaistu. Ja ilmeisesti nämä kaikki on Suomessakin julkaistu. Jos en mä muista, mulla oli joku pitkä vaalea jossain tai joku. Eikö se taisi olla se kotimainen filmi, iso vaalea, joo. No ei voi kyllä niin kuin syyttää, ettäkö tommosesta sekaantuu sitten. Vähemmästäkin sekaantuu. Ui, manaajan paluu, voi perhele, the returning, okei, tässä on kyllä siisti kansi. Painajainen, josta et voi herätä, joo, Asapiro Entertainment Release. Paholaisen paluu on hyvin toteutettu jännitystarina, jonka hakee juurensa yliluonnollisesta tapahtumisesta. No niin, se on semmonen tarina tää. Joo. Tosiaan, niin hieno kansi, en ole filmiä nähnyt, ja ehkä tämä menee nyt ehkä vähän kiinnostavampaan Magnum-video-osastoon, kun nämä, mitä kolme tässä aikaisemmin on ollut, tehtävä Phantom, Pirua-kutsu ja Pitkän vaalean kosto. Ja koska kyseessä on kauhufilmi, niin tämä on kyllä automaattisesti harvinaisempi ja halutumpi kuin nämä tämmöiset komediat ja tommoset niinku agenttifilmit, minun mielestä. Mutta joo, siinä on hieno julkaisu, hieno kansi. Tämä menee ehdottomasti katselulistalle. Tämä on joskus nähnyt. Ja hei, tämäkin alkaa nykyään olemaan kysyttyä tavaraa. Siis onhan tämä hauska kansi ja hauska nimi. Mutta tämä leffa oli mun mielestä auttamatonta paskaa kyllä. Ihmissusi Washingtonissa. Dean Stockwell. No, se on ainakin hyvä näyttelijä. Ja niin näitä muita tekijöitä mä en kyllä nyt yhtäkkiä tiedä. Mutta tämähän on niinku 70-luvun joku tämmönen, tämä ei mun mielestä ole mikään kauhufilmi, vaan niinku jonkin sortin poliittinen satiiri, jos nyt ihan täysin oikein muista. Siis tästä on varmaan niinku yli 20 vuotta, kun mä joskus pahaa aavistamattomana otin tämän Tampereen elokuva-aitasta ja katselin ja totesin, että ei saatana, ei tätä ei pysty katselemaan. Joten ehkä kenties nyt pitää katsoa se uudestaan sitten, tämä tämmönen kidutukseen rinnastettava rituaali on suoritettava uudestaan sitten, joo. Mutta hieno kansi, hyvä titteli, ja niin kuin ei ihan yleisintä kasettia Magnumia enää taida olla toikaan. The Pit ja kauhua sitten, Magnumin kauhua, ja he kaikki kuolivat. Jamie ei tapa ketään, ellei joku käske häntä. Noniin, eli tää on taas vähän tämmönen manattu lelu, kirottu lelu tyyppinen kauhuelokuva. En ole nähnyt, en osaa sanoa. Jamie, todella mukava, tavallinen pikkupoika, normaalinen leikkineen ja kujeineen. Kainalossa pikkuinen ja hellyttävä karhun alle. Miksi kaikki ovat niin peloissa? Miksi kaikki, jotka hän tunsi, kuolivat? Noniin. Siinä on kyllä syytä olla huolissaan sitten, jos tuntee tämän Jamie ja sen Nalle Karhuun sitten. Mutta tässäkin jälleen kerran hieno kansi ja niin varmaan ihan ok, plus 10 euroa titteli sitten tämäkin kyllä. Koska kaikkihan Magnumit pitää saada hylly. Mulla ei ole Magnumia tässä, ne on edelleen tuo vanhassa hyllyssä tuolla, niin käydään joskus niitäkin läpi sitten. Ja Magnumilla jatketaan. Oi, Supervan! Nyt aletaan puhua jo vähän harvinaisemmasta ja halutummasta kasetista. Muistaakseni tämä meni huuto netissä jo peräti yli 30 eurolla, jos sen väärin muista. Mutta siis moni on tätä tuolla mun ryhmässä, harvinaisten VHS Laserdisc Betamax-nauhojen ryhmässä myös kans kysely, että onko kellään myynnissä Superman-elokuvaa. Ja minä en tiedä, mistä tässä elokuvassa on kyse, mutta ilmeisesti tämä on joku tämmöinen filmi, jossa on tissejä, ja sitten tässä kaahaillaan Supervanilla, ja tässä on hauskasti imitoitu Superman-titteliä tässä, Supervan. Joo, tämä on varmaan tämmöinen konna- ja koukkutyylinen kaahailukomedia sitten, mutta niin kuin harvinainen kasetti kyllä, ja ilmeisen haluttukin kyllä, oikein mukava löytö näistä laatikoista, ehdottomasti. Ja tarvii joskus ehkä katsella. Pituuskin näytti olevan vaan tavallisesta poiketen. Tässä lukee
noin 80 minuuttia. Se kuulostaa varsin inhimilliseltä, kyllä. Sitten vielä yksi magnumi, ei kun kaksi vielä. Mutta tässä on The Final Executor, teloittajat, lopullinen metsästys on alkanut. Ui, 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 lopullinen metsästys on alkanut. Kyllä, The Final Executor. Ja mun mielestä tää nimi on jotenkin kömpely. The Final Executor. Eikö se pitäisi olla niinku executioner? Niinku, executor on vähän tämmönen toimeenpanija tai joku tämmönen niinku... Vähän niinku tulee vähän tämmönen yritysjargoni mieleen tästä executorista. Eikä niinku mikään tämmönen tuhojälle ydinsodan jälkeinen tämmönen action, Mad Max action filmi kyllä. Että mä en tiedä mikä, mitä helvettiä nämä italialaiset oli miettinyt, kun ne on nimennyt leffansa The Final Executoriksi. Mutta anyway... Nämä on näitä, mikä Romano Guerrerin näitä tusinatahtiin tuotettuja niin kuin erittäin halpis Italo post-holocaust actioneita. Ja näitä on kaksi muuta samanlaista filmiä. Sama ohjaaja, osittain samat näyttelijät. Eli on Bronxin teurastajat, The Bronx Executioner. Ja sitten on toi viimeiset taistelijat, eli Urban Warriors. Niin niissä kaikissa kolmessa elokuvassa... On käytetty kohtauksia toisestaan, siis tässä ja näissä kahdessa, mitä mä mainitsin. Niissä on samoja kohtauksia, osittain samat näyttelijät, niin kuin sanoin, samoja lavasteita, samoja kuvauspaikkoja. Niin kuin siis halvilla mahdollisilla pietillä tehtyjä elokuvia, kyllä. I like it. Näitä kyllä niin kuin meikäläinen jaksaa katsoa, vaikka niin kuin loppuelämä. Joo, I suck. Mutta joo. Siinä on hieno kasetti teloittajia. Ja jostain kumman syystä mulla ei aikaisemmin ollutkaan tätä vielä hyllyssä. Että niin kuin, joo, oli aikakin saada toi hylly. Se on mulla aikaisemmin ollut, mutta jostain syystä olen hankkiutunut siitä eroon sitten. En tiedä mikä ihme tilapäinen mielenhäiriö mulla on silloin ollut, kyllä. Sitten vielä yksi magnumi. T.M. Brewer, murhasta syytetty. Ja nyt palattiin vähän niin kuin vähemmän kiinnostavampaan magnum-video-osastoon. Että tota... Joo, eli. Tää on joku tämmönen dekkari T.M. Brewer-homma, että niin kuin George Peppard näyttelee siinä pääosaa ja varmaan aika tusina osasto on tämä leffa. Siis mä en edes tiedä, onks mä ikinä nähnyt. Siis todennäköisesti saattaa olla, että mä oon joskus ottanut sen, mutta niin kuin, tää on just tämmösiä filmejä, mitä ei mitenkään jää kenenkään mieleen. Just tämmösiä filmejä, mitä ei edes ole DVD:llä, varmaan edes bootlegkinäkään julkaistu, koska kukaan ei halua nähdä näitä. Okei, okay. Ehkä mä oon vähän liian ankara, mutta niin kuin, voi olla, että tässä mun jutussa on piilee myös osittain totuuttakin. Jees, mutta siinä hei oli läjä magnumia sitten, kyllä. Ui, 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 kyllä nyt kelpaa vähän. Magnum hylly saa vähän täytettä, kyllä. Saakeli hienoa. Hieno homma. Ja sitten, ui, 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 kolmos kanavaa. Saakeli, mä jossain videoissa muistaakseni väitin, että kaikki kolmoskanavat menee automaattisesti supersäkkiin, mutta taisin vähän valehdella. Käsitellään tää nyt, koska mähän on sanonut, että se supersäkki on aika ruuhkainen, joten käsitelläänpä nyt tämä kolmoskanavan filmi täällä. Eli Armoton ajojahti, taitaa olla yleisempiä näitä kolmoskanavan julkaisuja, niin kuin ainakin musta tuntuu näitä, tätä on usein nähnyt, mutta nyt viimeinkin päätin sen koota sitten. Kerätä sitten niin kuin hyllyyn tämänkin, koska onhan se hieno kyllä niin kuin saada kaikki kolmoskanavat. Multa löytyy kyllä tämä dollar-videon julkaisu, mikä on huikeasti yleisempi, mutta niin kuin sehän nyt ei tähän hommaan vaikuta mitään. Että jos mies on päättänyt kerätä kaikki kolmoskanavat, niin sitten hän on päättänyt kerätä kaikki, ja tämä ei ole mikään poikkeus. Itse leffahan on varsin ihan ok tämmöinen viidakkoseikkailu kyllä, ja pääosissa on Peter Fonda, ja niin Deborah Ruffin sitten, niin kuin ne Death Wish kolmosesta, kyllä. Että, ja siinä on jotain tämmöisiä liskomonstereita, mitä ammuskellaan ja päät räjähtelee, jotain semmoista. Ihan hauskaa menoa. Älkää nyt odottako mitään, niin kuin, tiedätkö, maata mullistavaa, mutta niin kuin, jos tämmöiset pienen budjetin kalkkunafilmit kiinnostaa, niin tämä on ihan mukava, mukiin menemä valinta sitten teille. Joo, armoton ajoja. Pistetään siihen vaan, odottaa kaatoa sitten. Supersäkistä. Sitten Double Target.
Juu, sitten, ui, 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 Red Brown, niin kuin, ai saatana, mä kusin hunajaa, kun mä näin. Red Brown, Bo Spencer, Donald Pleasence ja Miles of Keef on siis kannessa. Mutta niin kuin, valitettavasti siis tää on täyttä kusetusta, ei tässä leffassa ole Red Brownia. Varmaan joku sekoittanut tässä, että Miles of Keef on sama äijä kuin Red Brown, mutta hän on kyllä kannentekijä, on kyllä pahasti väärässä. Ei siinä mitään, että Miles of Keefessä jotain vikaa olisi, mutta ei se mikään Red Brown joo. Joo, mutta joo, siis niinku Double Target, eli siis niinku Vincent Dawnin tuotanto, eli siis Bruno Mattei on tässä kyseessä, joten sehän on tietysti laadun tae. Oon joskus kattonut niinku tän miljoona vuotta sitten, joskus tää oli mun hyllyssä, vein sen pois, mutta onneksi nyt se on taas takaisin. Mutta niinku, siis en nyt yhtäkkiä muista, mitä, oliks tässä mitään leffassa, niin mitään erikoista. Meinaan, näitähän on tehty kyllä niin kuin tusinoittain vastaavia Vietnam-aiheisia sota-elokuvia. Jes, jes, mutta tää menee kyllä ensi tilassa uudelleen katseluun, koska se on varmasti niin vittu jees, ihan vittu hyvä. Ai, ai, ai. Sitten hei, joku ihme Herman Vogts, Sodan muisto 5. Siis niin kuin, tää on niin kuin viides osa tästä sarjasta ilmeisesti. Sota... Rakkaus, sota, rauha, blä, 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 palkittu parhaana minisarjana. No okei, no, siis hetkinen, tää on 1 tunti 38 minuuttia, ja tää on niinku osa 5. Ei täällä muita osia näy, joten mitä helvettiä mä tämmöisellä yksittäisellä filmillä teen, että en mä osaa sanoa. Joo, eikä tää sanoi, sarja ei sano mulle yhtään mitään. Ja, no, Jane Seymour ja Robert Mitchum tosin on hyviä näyttelijöitä, mutta niinku, joo, vähän hölmö ehkä olisi olla alkaa katsoa niin kuin viidennestä osasta kyllä niin kuin tuommoista minisarjaa, joo. No, pistetään se siihen hyllyyn sitten. Barium Video, kuulkaas. Barium Videolta, 55 Days at Beijing. Charlton Heston näyttelee ja David Niven ja Ava Gardner. Tässä on aika klassiset, kovat näyttelijät. Tää on varmaan joku 50-luvun filmi. Tää on varmaan tosi vanha filmi, että tässä on Charlton Hestonikin on noin nuori sitten tässä. Joo, eli hetkinen, kuka on directed by Nicholas Ray? Kuka se on, en mä tiedä. Mutta tää on varmaan jotain näitä 50-luvun isoja elokuvia sitten. Iskevän vauhdikas ja upea seikkailu epos alaperäisestä pahojen miesten valitsemasta Kiinasta. Ja sankareista, jotka taistelivat heitä vastaan. No, takakansi ei kyllä kauheasti kerro. Mutta niin kuin, joo, se voi olla ihan jossain määrin ihan mielenkiintoinen elokuva. Ja tosiaan pituus oli peräti 148 minuuttia. Eli siinä on kyllä oikein kunnon epookkipituus. Jep. Sitten joku tämmönen ihme sekundapaskafilmi Barium Videolta taas jälleen kerran. Nämä on kans yksiä mulkkuja nämä Barium Video. Ne on julkaissut hyviä filmejä, mutta sitten hirveellä ajan tämmöistä typerää kämästä paskaa. Ja, tai no en mä tiedä, onko tää kämästä paskaa, mutta tää näyttää vaan tosi tylsältä. Gray Jackson on kotoisin köyhästä maalaisperheestä, mutta hän taistelee itsellään uran laulajana. Vasta nyt Lady Gray osaa laulaa sydämensä pohjassa. Ja nyt hän on voittaja kaikessa. Joo, ja ikäraja sallittu. Vaikkakin tää on elokuvatarkastama sallittu, mutta Barium Video on heittänyt sitä K16. 16. Eli siihen aikaan oli tarkoitus, tai ideana oli se, että niin kuin mitä korkeampi ikäraja, se oli vähän niin kuin sellainen myyntivaltti, että siitähän on tullut, että useimmat videot on oikeasti VTC:ltä tai Magnumilta, tai Magnumilla oli kielletty lapset, on VTC:llä oli K18 ja sitten peräti K20 oli, että niin kuin siellä oli vähän sellainen niin kuin kilpailu oli siihen, koska ei ollut mitään virallista tarkastuspolitiikkaa, niin pistetään, joo, pistetään K16, että kun ihmiset ei muuten vuokraa, että jos se on tämmöinen niin kuin draama-elokuva ja se on sallittu, niin ei ihmiset vuokraa sitten. No, mutta mä en tästä sen enempää kyllä osaa sanoa tosta hommasta. Joten menemme eteenpäin. Posketonta porukkaa. No niin, tässä on heti tota, niin kuin tämmöinen vauhdikas maalattu kasari piirretty kansi. Ui, ui, ui! Ja Nordic Video. Tuossa on meikäläisellä on kaksi hyllyä. Nordic Video on siinä. Ja siis tässä huom, ei ole mitään näitä sateenkaaria ei ole tossa. Eikä niinku tota hem-videofilmiä tossa, mutta niinku tossa on N-covers on tossa tota
mulla on niitäkin pari hyllyä sitten. Ja tässä on yksi N-coveri lisää sitten, ja komediatoiminta, ikäraja K12. Tämä on ilmeisesti joku TV-sarjan pilottijakso tai jotain. Mutta hauska kansi, en osaa sanoa, onko tämä mistään kotoisin tämä TV-sarjan pilotti. Mutta niin kuin sen mä osaan sanoa, että N-covers Nordicilta on hyvää matskua. Mikäs tässä oli pituus? Tunti 31. Joo, eli tää on ihan niinku semmoinen leffan pituinen, että ei ole mikään semmoinen, tiedätkö, niinku joku 3 tuntia, mitä noi TV-sarjojen pilotit joskus voi olla. Yes, all right. Hei, siinä oli, oi vittujen perkele, nyt kaatu kasetti kasa, eikä mä en kerkenyt sitä murskaa supersäkillä, supersäkin nauhalla, mutta enköhän mä jollain sen saa tuossa paskassa. Mutta siinä oli, hei, jälleen kerran uusi laatikko. Tää tyhjä laatikko menee tonne ylös muitten laatikkojen mukaan. Ja tämmösiä oli tällä kertaa. Ja tietysti on vielä tämä kohokohta edessä. Eli supersäkissä! Oi, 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 oi! Psychopath! Nobody can escape! Nobody can escape! Joo, Psychopath! Jumalauta, tiedättekö te? Siis niinku, tää on ollut mulla niin pitkään hakusessa, kun mä jossain Gorehound ihan alkupään numeroissa, siellä niinku ei oo Fix-galleria palstalla, vaan joku ihan arvostelupalstalla on Psychopath. Ja siinä arvostellaan jotenkin sillään, että tässä on tämmönen joku psykopaatti, joka murhaa, tiedätkö, lapsiaan kaltoin kohtelevia vanhempia, mikä on sinänsä ihan originaali idea. Olisin tietysti voinut kaivaa sen Gorehoundin tosta esiin, mutta se ei ole nyt tuossa hollilla. Mä en edes tiedä, onko mulla sitä numeroa tuolla kaapissa. Kaikki mulla about on, mutta en ole välttämättä... Sitä ei välttämättä ole, mutta en tiedä. Mutta kuitenkin siitä lähtien siis niin kuin yli 20 vuotta sitten on kyllä niin kuin ollut hakusessa. Ja tää on todella harvinainen kasetti kyllä. Ja kyseessähän on siis Espoon OVC taas, niin kuin alussahan puhuttiin tässä. Oli se hyvä pepusta ja noista muista. Ja sama julkaisija, mikä on julkaissut muun muassa Shogun Assassinin, on julkaissut tämänkin. Ja tässä on taas tää mysteerinen Webster's Dictionary, mikä on arvostellut tästä, että mestarillinen kauhuelokuva. Hei, mä oon tää siitä huolimatta, vaikka tää on ollut hakusessa, mä oon nähnyt tämän, ja tää on kyllä aika kaukana mestarillisesta on kyllä, että siis niin kun mä luotan Webster's Dictionary, niin en tiedä kuinka päteviä noita niin kun kuinka päteviä tietokirjoja ne tekee, mutta jos ne oikeasti on painanut tommosen lauseen, että mestarillinen kauhuelokuva siinä niihin tietokirjoihin, niin ne ei välttämättä tiedä kauheasti kauhuelokuvista kyllä. Ja musta tuntuu, että tää jotenkin loppuukin niin kuin ihan kesken tää leffa, että ikään kuin ne olisi niin kuin vaata, okei, hei, meillä on rahaa, niin kuin, nyt se vaan kuolee. Nyt se vaan niin kuin ammuta. Siis se niin kuin, no joo, ehkä mä vähän spoilaan, mutta niin kuin, mä veikkaan, että täällä nyt ei kauheita ryntäystä muutenkaan tule kyllä katsomaan psykopaathia. Mutta siinä on se lopussa se pikkujätkä, niin kuin, tai se menee tappaan sen yhden tyypin, ja sitten niinku sieltä vaan niinku näytetään, pikkujätkä tulee ja ampuu sitä. Ja sitten tulee lopputekstit. Ikään kuin ne olisi niinku silloin, ja siis se oli tosi lyhyt. Tämä oli vielä niinku tosi lyhyt tyyliin, niinku, joo, siis tunti 13 lukee tässä. Ja se varmaan niinku piti ihan paikkaan sitä. Siis vähän päälle 70 minuuttia. Että niillä on ollut varmaan kässäri. Ja että niillä on ollut varmaan niinku vielä, niinku sanotaan, joku parikymmentä minuuttia siihen, että okei, pari murhaavia kuvata ja sitten niin kuin kunnon lopputaistelu, mutta ne on varmaan, että no ei, tästä tulee varmaan ihan paska, meillä on rahaa. Kuvataan vaan, että toi pikkujätkä löytää aseen ja sitten se ampuu ton murhaan. Ja sitten lopputeksti. Joo, siltä se vähän tuntuu. Mutta niin kuin ennen kaikkea, niin kuin siis kyllä on kalkkuna elokuva, että siinä mielessä tämä ei ole kyllä yhtään mikään turha löytö. Tässä oli se huono puoli, että kyseessähän oli VHS-kasetti, mutta tää oli vaan ikävästi, tää myyjä kyllä varotti, tai vaihtokauppa meillä oli, varotti, että tässä on nauha katki, mutta ei se nyt mikään iso ongelma. Tuollahan se vaan pitää avata tää kasetti ja liimata sitten uudelleen takaisin, että se ei nyt kauheasti haittaa, mutta kuitenkin. Pikkuvikainen kasetti, mutta niin kuin, tämä nyt kuitenkin on ollut kyllä niin kuin semmoinen ikuisuusprojekti, että tämä oli pakko saada hyllyyn ja siinähän se nyt sitten on. Joten nyt voi olla todella, todella tyytyväinen taas niin kuin itseensä. Perkele, se on hieno. Hienoa kyllä tämmöinen psykopaatti hyllyssä.
Ai, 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 ai. Eikä siinä sitten muuta kuin muistakaa, hei, painaa taas sitä tykkäysnappia, jakonappia ja käydä sivulla Videospace ja musa pyörimään. Ensi kertaa, moikka!